yöpäällä kurki hirren, soloisen lauloi lapsen univirren. Ja härkää aasi hengityksellään sulattelivat lapsen yltäjään. Luo pienokaisen ihanan ja kalliin, ne jouluyönä polvistuivat talliin, vaan suojaan peränurkkaan pimeään jäi lehtimato pieni miettimään. Hän toisten näki palvelevan lasta, hän miten kumartaisi kuningasta. Ja kun ei muuta löynyt, poimi hän maalattialta lehden vihreän. Noin tuumalta hän suussa lehti, luo Jeesus lapsen seimivuoteen ehti. Ja uinaileva lapsi hymyten hipaisi madon selkä lahjaseen. Toi lahjan maton lapsi palkan